No on. Se juottaa toi. Toista vitu hyvä. Oota, älä nyt. Missä on glaas? Yeah, this is the fucking suffering. Vittu jumala. Eikö testa on? Alex. Vedä tää. Ykkösen. Hei. Alex. Se on nyt roolipöydä. Take it. You must suffer for your consequences. Ei haastakaa vittu. Okei, ykkösen on toi rinkkeen. Juo se, äläkä sylje Toi on ihan suoraan vaan. Nielasee, äläkä sylje Se mistä kottasi tolla näin. Näin spyyrillä. Du bara spotta ut. Du bara spotta. Se var vielä vittu puolet rinkistä. Vedä se pää ylös, sit sä kurlaat se vittu alas, kun saat. Nielase toi. Nielase. Noniin! Ei vittu! Vei kattilasta ohi aika. Okei, kun se tää sokkana, et fittaan Rodnitin. Hyi vittu! Hei, Noniin! spyytin. Sit sä syöt ne vielä se mitä siellä on. Tää menee kyllä kattilasta ohi ihan vitun hyvin. Hyi saatana. Mä tiesin, että toi vittu auttaa vaatsaamiseen. Vähän kovaa. Alko tos vielä toisen shotin? Täällä on hyvät tuoksut kyllä.